Huomenta. Huomenta. Aurinkoista lauantaita. Aurinkoista lauantaita. Rupeais olemaan viimeisiä silauksia vaille. Ei välttämättä silauksia, mutta viimeisiä hommia. Suurempia hommia, viimeisiä kokonaisuuksia niin sanotusti. Joo. Jos kokonaisuuksia miettii, niin eihän niitä oikeasti enää tässä teillä paljon ole jäljellä. Ei joo, kun eilen tuli tää askikin, niin nyt pystyy siellä on kytkiin, pitäisi olla paikallaan jo. Ja Voimalinja pystyy käytännössä kasaan. joo. Kaiken lisäksi, tää ei ole nyt varmaa tietoa, mutta kaiken lisäksi se vaikuttaisi nyt siltä, että tää on tasan saman pituinen kuin se aikaisempi, niin saadaan tuo kardaanikin muuta kuin heittää paikalle. Terve. Mainoskatko nopea Car Vertical. Ja sieltä auton historiaraportti rekkarinumerolla tai sarjanumerolla. Esimerkki ajoneuvo löytyy täältä. Se on Mercedes-Benz C-koppa. Ei tämä kyseinen. Vaikka tästä ei kyllä Car Verticalia kannata tehdä, koska se on virheettömällä historialla. No tämä meidän kyseinen ajoneuvo on C-koppanen. Tää on 204 ja vahinko vaatii huomiota. Tää on tölövästy vasempaha etunurkkaan. Sanotaan, että ei mitään hirveän vakava päki, kaikki on tullut silmille, mutta tämä kyllä alle 300 tonnia ajettu. Se on pari kertaa vahingottunut, kerran Saksassa ja sitten jossakin muuallakin. Nämä selviää Car Verticalilla ja koodilla Black Smoke 20 € alennusta. Linkki löytyy myös suoraan tuosta videoalta, joka antaa sen 20 € automatic. Käytä sitä koodia ja sitä rataa. Kiitos. Kiitos. Ja pakoputkia pitäisi tulla vähän. No joo, jos sen tänään sais näppästyä loppuun tuosta. Siinä on varmaan helpoin osuus jäljellä. No. Kuvittelisin. No ei, säkään et oo tehnyt yhdestäkään näistä osuuksista helppoja, kun näitä materiaaleja tilaa. Sitä käytiin jo jossakin vähän läpi, mutta tää on Joo. 08 matskua. Ja Sitä ei ole missään kohtaa helppo itsellä. no ei se hitsaus niinkään, se nyt onnistuu, mutta sovitus ja kaikki. Sovitus ja muotoilu. On se joo. Mutta niitten kanssa pärjää kyllä. Joo. Ei tosiaan päässyt viikolla tekemään loppuun, kun täällä oli ahtimet ja systeemit irti. Että Joo. nyt ne on lopullisesti paikoillahan, niin pystyy Kyllä. tehdä. Tuosta vaihdetaan 5-tuumaiseen matskuun ja vie perälle asti, takapuolelle, niin säännöt sanoo. Semmoista touhua. Joo, semmoista touhua. Muu porukka saa yrittää laittaa, se on muu porukka, eli varmaan minä, saa yrittää laittaa kuituja paikalle. Joo. Mitä sanoit pakoputkesta? Kauhia ränni. Kauhean koko. Kauhia ränni, se pitäisi virota 13 litrasessa kaaniassa kai on iso. Ei se on hirviän kokoinen. 5 tuumaa, 127 niin. 5 tuumaa. On se kauhea. Aivan hirviä ränni. Mutta tää ottaa läheltä. ASHMR, mikä se on? AS-hämmärä. Joo, AS-hämärä. Täällä. 4-tuumainen, miten se soi? Joo. Tämä ei soi mitenkään. Siellä on niin paljon kaikkia kiinni, mutta kyllä. Kirkon kello soi. Jännä nähdä, kun hakkaa 7 tonnin rajoitinta tuolla. Niin, ja miten se paukkuu. Miten Anttilakin? Niin. Onko sillä tuommoinen ääni? On. No miten Aski? Onko sä ikinä nähnyt tuommoista osaa? No, ei kyllä, en oo. Ei. Ei kai tuota nyt herran aika paikalle päätyä. Kuuluu hyllyyn kyllä enemmänkin. Tuotteena ei voi estetikoon silmiin olla kyllä varmaan niin yhtään Niin kauniimpi. Niin kauniimpi ei voi kyllä olla. Aikaisemmin oli tuossa puhetta, että voiko joku olla syttymättä tämmöisestä pillettipaikasta. No, ei oikeastaan, ei.
Mitä sä sanoit siirtäjistä? Tai tuosta, Käpistä vai mistä? eikö se keppi, joo, mutta sitten kepin ja laatikon väliset. Mistä ne piti tehdä? Niin joo, siis joo, tuo vaihekepille pitää tehdä ruosteisesta kulmarauhasta. Niin. Tellinki. Ruosteinen kulmarauta. No mulla on tuossa pihalla. Pihalla tietysti, missä muualla. Ajettu kaikin koneella kyllä yli, mutta se naputtelee kyllä suoraan. Joo. Vähän käytetty. Ja sama tuo kannakointi. Tarhalta haettu haisee vähän keturaa jolle. Joo. Ja sama tuo Moottori tämä... korva. Joo. Semmonen joku ihan 10-12 milliä paksu. Riittää. Mitä nyt löytyy? Niin. Istuu nyt sinne päälle sinne. Yes. Ville, tuu sä pitää tätä putkea kiinni, tätä aivan mahdottomuus. Onko tarpeeksi miehiä? Saa hepin niin. Onkohan kaatulaa? Nyt vielä 5 mies käyttöön, kattoo kaasukulloa. Ei ollut auki, nyt on. Vähän tekis mieli katsoa. Oli pienestä kiinni. Meidän pitäisi olisi neuvoa, että lähde miitsaamaan. Pitäisikö meidän laittaa vaihelova paikalle? Tiedän, sais pitää sitä putkia kiinni. Voi olla vähän aharos laittaa. Se voisi olla, että Pirrolla kannattaa tuosta suosiolla pikkusen keventää. Meinaatko? Tää on aika varma. Se ottaa tuohon startin. Niin, ei se oo mitään mahdollisuutta mennä tuonne. Ai kato, se on. Joo. Saa kyllä suosiolla pirrata. Joo, ja saa kyllä se alasti. Puhuu vaan sitten kahtoo, älä kuvannut. En mä kuvaakaan. Just on hyvää pätkää. Tää on vähän... Ei kestä päivänvaloa. Ei. Mutta ei täällä ookaan, kun täällä on valostore. Onks sä ilman tuota... Joo, kato. Se oli sitä mieltä, että poika on nyt kunnolla. Joo. Se ei näytä siltä vielä. Kuukauteen ei saa nostaa yli 30 kiloa, mutta eikä mä en saa... Miten sä ajattelit ittees kannattaa? Meinaatko mä painan niin paljon? Lasse, mikä on tämän päivän pläni? Se on Dyno Day. Tai päivähän on kohta mennyt, mutta mikä on illan pläni? Niin jos me nyt aamusta lähdetään, niin aamu on valmisteltu. Kardaanin kannatilaseria lukeet suviskeli hitsaa tuolla ja Pro-Pertti on tehnyt vähän yhtä ja toista. Siellä rupeaa on olemaan... saanut hukkaportilta pakoputken putket valmiiksi. Ruvetaan olemaan pikkuhiljaa lämpösuojauksia vielä. Öljyjä rupeaa olemaan reijät täynnä ja... Kyllä vain joka paikassa. Sitten lähdetään Dynoon. Lähdetään hakemaan hukkaportiasetukset. Kyllä. Katsotaan, että saadaan turbot pyöriä riittävästi. Joo. Menikö lauantaina myöhään? Menikö myöhään? Meni aikaiseen. Se oli sellainen 4:30. Mutta mä sanoin, että ei tuntunut missään, kun rytmi oli semmonen, kun oli torstailtana 2 asti, perjantaina 4 ja lauantaina 5. Perjantainakin niin. Mä olin yksin. Mutta kuitenkin. Mitä voitte kommentoida kuvaa tuonne autoon tai? Tänään tuosta näytöstä. Niin, jos Laurilla tulee konepelistä ilmansyöti läpi ja se on häirinyt, niin mites tuo meidän ohjaustehosti? Se on hie. Niin ohjaustehosti, joo. Se on hyvä tuo. Joo, se perjantailta oli vähän semmonen ekstra. Piti tulla tsekkaan, kun tuo vaihelaatikko oli tullut ja on muuten pähei. Näytetään nyt tännekin videolle. Joo. No hitsaa se ei kauheasti häirihe, niin DMA Racing Gears 5-vaihteinen sekunti. Meidän virheet lähtiin koppa ja pyydettiin tämä pinta vaakaa. Nyt sitten hokaatti, että siinä kuvassa ei näkynyt kokonaan, se olisi ollut tuo yläpinta, joka on vaakassa. Tää on vakiona vaakassa, meillä on 14 astetta käännyttää moottoria suoraan. Niin se oli sitten hokaasi sen perjantai-yön päälle ja sitten laitoin ryhmään viestiä, että ei surkia, nyt on käynyt tämmönen homma, että on vinossa. Ei mitä tehdä, ei voi tehdä mitään, ollaan kuseessa. Sitten vähän ajan päästä, että voiko sitä kääntää, että siinä on hyvä keskitys, oli sorvattu sitä Joo, sehän pyöri hyvin sen ympärillä. Niin. No joo, että sitä voi kääntää sitä. Sitten mä koitin kääntää, että ei perse, ei oo yksikään pultti ei mene.
paikalleen. Sitten saako tehtyä jenkat? Ei, se ei ole umpimatskua. Vaan ne pulttien välit oli aina kevennetty. Joo. Tässä on 19 milliä paksu laippa, niin se oli 5 milliä materiaalia aina se kevennys. No sitten se on sisempi laippa, passaako ne? Joo. No sitten no huonosti passaa. No sitten vähän aikaa, että no jos haki sopivan kohan siitä, saatiin toki mittasin sen vaakaa, niin sitten sieltä täältä osa pienelle kehälle ja osa isolle kehälle. Joo. Rupesin poraa reijät ja tein jengat ja laitoin sen kiinni, mutta siinä se yö sitten meni. Hyvin se on nyt siellä. Se oli vaan tosi tärkeä saada se tehtyä silloin perjantai-yönä, koska lauantaina tuli ukot tänne pajalle. Se sai aski paikalle tehtyä pakoputki valmiiksi. Joo. Kardaanimuutokset, kaikki. Pitääkö pakoputki esitellä? Sitä ei ole hirveästi kuule esitelty. Se voisi mestari itse, se on niinku mies kuin veistos. Niin. Missä on mestari? Jaa, se on yläkerrassa. Ja nyt ei puhuta Robertista, vaikka sekin on mestari. Sekin on yläkerrassa. Miikakin on yläkerrassa. Täällä on puolet yläkerrassa. Joo, se on paksu, ei paksu seinämä, mutta iso putki. Ohut seinämä, se on 0,8 seinämällä. Ja soi oikein. Taakse ja 4 tuumaa lampaista. Ihan ei ole niinku mitään mahdollisuutta. Voidaan näyttää. On muuten varovainen sen kameran kanssa ihan paikalle. niin. Tää väli niin ei ole niinku mitään mahdollisuutta olla täällä isompi kuin 4 tuumaa. Ei, se on aika lailla. Mulla on käytännössä vasten ja tännekään ei mene sormi väliin. Nyt tosissaan lämpösuojaukset on menossa nyt paikalle, että saa vähän olla hiittiä eikä palaa sitten maalit. Vibrantin suojaa. Joo, virpantti. Täällä on Turbon kannake, en tiedä onko sitä näytetty. Paavo se askarteli vielä kun oli eheä jalaka. Joo. Ja sitten Roppen kanssa vaan tehtiin kiinnitys sitten loppuun. Joo. Mä uskon, että ei tuo iso turbo ei lähde tuolta mihinkään. Itse asiassa pikkuturbolla pitäisi vielä kannake tehdä. Siinä on vielä jollekin vartiin homma. Turbon kannake pikkuturbolla. Tässä on vaikka kuin monta hyvää vartihommaa, että on valita. Ja täällä tulee kannatin laakerin. Joo, Jordaanille koenta tuonne tunnelin kylkeen. Joo. Siinä on tunnelikin vähän muutettuna ja Joo, sitä piti vielä vähän nostaa tuosta. Se oli se ainut pätkä, mikä oli vakiota, niin se muutettiin. Se on nyt niinku full billetti, ihan Kokkolan billetti, terveisiä vaan sinä asettoryhmään, niin Kokkolan billetti. Jorki kalapenee kohta. tää oli kyllä, täytyy sanoa, että tai mä sanoinkin jo, että en uskonut, että ikinä on mukana ostamassa tämmöstä vaihelaatikkoa. Se on mielenkiintoinen, miten tää toisi on tehty. Tää on samanlainen kuin Wintersissä periaatteessa. Ne on 2 ratasta päällekkäin. Oliko 11 pulttia tuossa, eikä ole niin paljon. On 11. Niin saa tuon pulttikehän auki, niin siis saa välityksen vaihdettua tuon. Joo. Toki ei ole tarkoitus. Sitten Ei. tämä laatikon mitoitus sattui niin, että tänään toki saatiin valita boori. Niin valittiin sama boori, mikä meillä oli ollut. Joo. Ja tässä on sama akseli. Tämä kardaani lähtevä akseli, mikä Joo. oli vanhan laatikon kanssa. Tämä laatikko oli 2 senttiä lyhyempi. Joo. Mutta meillä on boorissa varaa. Tää varaa on kyllä. Kardaania ei tarvinnut muuttaa mitan puolesta ollenkaan. Joo. Tää on ihan jeppis. Nyt vaan rättikummin joku saattoi tarkkasilmäinen huomata, että tää on ollut jäykäksi pultattuna, että saadaan tuo kardaanin linja tuolle kannatilaiselle oikein. Nyt laitetaan rättikummin vielä tuohon väliin. Kyllä. Terve. Miten Peltolalla? No ei, tässä vähän tiloja laajennetaan ja... Haluatko sä esitellä? No en välttämättä. Vielä. Ei. No tuolta vähän piikataan lattiaa pois ja Laattia. huomenna tulee timanttipurku. Joo. Siinä on firma, jossa sinne kun soittaa, niin tapahtuu. Joo. Niin pojat tulee, että nää pääsee laattia pois tuosta ja sitten sinne tehdään uusi laattia ja sinne tehdään vähän toimistoa. Kyllä. Ei tarvi kahvihuoneessa enää ohjelmoida. Niin, tehtäisiin sellaiset mukavat tilat. Joo. Sano vähän hevostallin uusiokäyttöä. Kyllä. Menikö hytään puolelle? Meni. Joku nojaa siihen. Tuliko sinne lämpöä? Vitsi kun täällä tapahtuu, kun joka nurkassa on.
Ville nyt joskus sanoo niin osuvasti, että kyllä täällä reikää tulee, mutta ei tää mikään porakone oo. Niin tais sanoa. Mitä mä tarkoitin? Mikä sua jännitti? Menikö makis? Joo. Koska tän laittaa tällä rihaa. Mikä siinä menee? Tässä. Niin. Vaihetieto. Vaihetieto. Joo. Onko vähän hiteekki? On vähän hiteekkiä kyllä kieltämättä. Se on niinku justiin niinku näissä ralliautoissa, niin vaihennäyttö vielä. Niissä EM-sarjan vetkeissä on tuommoisia. Jova kiona. Niin. Afrikka, mitä ne on? Sambia. On asiallinen. Lasse karautti hitsillä kiinni. Mitä? Hitsasko se kartaanin turvalenkkiin kiinni? Joo, ei onneksi kartaan ja koriin. Joo, silläkin on uusi paikka. Joo, siinä se istuu. Ja uusi laakeri. Tai uusi paikka. Laakeri on vanha. Niin se täytyy olla. Joo, perässä on öljyt ja Perässä on öljyt. X1R ja Moottorissa on öljyt. Laatikossa on öljyt. joo. Ja jarrut on ilmattu. Kytkin on ilmattu. Ennen niskat jummin on vinossa. Niin ja renkaat on paikallaan. Joo. Lasse, paljon kello? 20 yli 3. 20 yli! Montako vetua otettu? Ainakin yksi. En tiedä, että tuota ilmeitä täällä niin aika monta. Teemo kävi ahtopainalla lauantaina. Niin kävi joo. 50 000 sai jo pikkuahtimen pyörimään paikalla. Niin jos sulla on feikki, se on tuo toisen puolen takaa vielä, ei oo paikallaan vielä. Hei, miten se tuulila siinä, katanko paikalle? Liima. Missä on liima? Joo. Niin. Laitetaan vaan. Joo, tämä homma. Laita tähän vielä, jos sä kerkeet. No sä osaat nyt ruveta kahtele niitä. Ei se niin lämmin ole. On se läppärissä virtaa, onko se mun läppäri? Toimiiko se? Jos tuossa on 600 astetta. Sulla on vielä aikaa, että sillä synoosa sitten vasta. Siinä menee aikaisemmin, kun punttaa löytyy kiinni. Käy siellä. Se käy niinku henkilöauto. Se on henkilö. Joo, niin sehän on. Joo. Pussissakin saa kirjoitettua, siellä on jo vinttaa. Onko teillä kytky? Otappa sen letku on tuolla maa. Ei oo. Mitähän tällä saa vapaa? Mitähän tällä saa sitten vapaa? No, En mä tiedä, mitä se saa. siis ykkösen jälkeen nappi pohjaa klikkaa. Painuuko kytky paljon liikaa? Mikä tuo ääni, kun tulee kytky?
laittaa siihen tuohon. Tää on semmonen kuusijalkalo Selvitäpä miten tähän saa vapaan tähän laatikkoon. Voidaanpa pyörittää. Se siellä vaan ääni. On nyt. On vapaalla. Onko niitä kuusijalkalo? Laita vajeet päälle. Joo, meni. Eikä mennyt. Meni, täällä on vaan hulluna paljon löysää. Joo, ja vapaa on nyt. Joo, nyt on vapaalla. Kiristit sä nuo? Ei tätä ymmärrä. Sitten vivusta pitää vetää ja lykätä eteenpäin. En niitä ei oo. Ilmeisesti suuntia tuossa kepisäättöön. No oot sä HK vielä ajanut aikaisemmin? Mikä ne toppiruvi? On aivan liian pitkä puutti laittaa. Mikä tämä käsijarru? Toppiruuvissa oli hirviä pultti näin. Se on semmonen, mikä jarruttaa takapyöriä voimakkaasti. No sitä on niin hirveä kauasti, kun on viimeksi ajanut. Nyt se... Jaa, vai onko varma? 900 saapissa esimerkiksi ottaa etupyöriä. Niin, mutta tää ei oo Mä saappi. en tiedä miten pojat on kytkimässä. Niin. Jos Jonikin oikein tiedätkö, se oikein vanittaa saappia, niin se ottaa etupyörihin. Kyllähän siinä vähän yllättää, kun tulee johonkin oikein muuria vasten riikasa ja vetää käsijarrun etupyörät lukkoon. Voi se laittaa tuolla. Koko, kuka tulee? Aha. Lähdekö sä mukaan? Lähdekö sä mukaan? Me laitettiin isi tuonne kamiihin tuonne ylös. Ei täällä olisi. Lähdekö sä mukaan? Se on karanteen. Lähdekö sä mukaan? Haluatko sä ylös? En mä tiedä, mutta joku pitää nostaa. Sano jollekin riskinnäköinen miehelle. Ei ujostelussa mukaan. Ei. Lähdetäänkö päristelemään? Häh? Lähdetäänkö päristelemään? Joo, käytiin. Ai sähti. Nyt on vapaalle. Millä se menee vapaalle? Onko se ihan ees vai? Tää ainakin saat se vapaalle. Nyt on vakki. Joo, vapaa. On se siinä. Onko vapaa? On. Ei se voi. Vilho, tuu tähän sivuun. Siis sehän on käytännössä tuossa. Se vaan lisää. Se ei oo minä täällä on muuten pihi. Patoputti. Mikä? Tuuman reiästä, niin se ei vain. Ei se mee. En mä tiedä. Tuo on sama tilanne. Ota toinen. Meidän pitää polkastaa se ovaaliksi niin kuin oli Paikaltaan. ajatus. Sitten se. Niin, Joo. paikalta irti ja sitten kauppaa sen kanssa. Niin laittaa isommat renkaat. Semmoiset maasturirenkaat. Ei tuo nyt yllätyksenä tullut. Ei. Vettä vaan täyteen. Ei. Mutta ei sitä kannata murehtia. Painetaan saippuavettä niin vaan. Niin kyllä. Mitäs sitten? Mitä täällä tapahtuu? Tulee paljon ihmisiä autoa alla 3 metriä nosturilta päästä. 19 ennen. 19 Kiitos. Mitähän täällä tapahtuu? Paljon on avaimia ja miehiä alla. Ja...
Ei. Kato Teemu. Älä. Se ei oo sieltä ylhäältä kiinni. Joo. Mä näen, kun ekaa kerran oikein linttaa tuon perään seinään. Niin mitä käy? Pistää se koville. Pistetään koville se. Joko? Joo. Tartataanko? No ilmassa vielä. Siitä pitää tehdä ovaali. Miettiko se tää nyt niinku tuon putken pääotin tässä? Tunkilla vaan painaa. Joo, pitää painaa se kasaan. Sitten on lähtö. Ei muuta kuin Dooris mukaan ja sitten mennään. Kyllä. Jännä nähdä. On jännä nähdä, äärimmäisen jännä nähdä. Ehkä Eniten mua mietityttää se ääni. No mä just olin sanomassa ihan samaa, että mielenkiintoisin taas, että pitäisi Joo. kuulostaa. Ei mitään Katsotaan. lähde. Joo. Antilaagia ei vielä varmaan etä dynoosa. Mitä tää? Antislaagia ei varmaan etä dynoosa vielä. Selvä. Otetaan se sitten. Joo. Kuviaks sä laittaa sen spaseria sitten? Tää tarvii olla pultti. Mitä? Pulttikone tarvii olla. Ei kai. Ei kai. Viimeksi oli mitä? Ei. Tai oikeastaan toisen mä haluan kuulla. No. Ensimmäinen asia, minkä mä haluan nähdä ja todistaa, on se, että ei omat tekeilheet hajua heti. Niin ettei omat. Omat tekeilheet hajua heti ja sitten toinen on se, että miltä se kuulostaa. Se voi pian kuulostaa aika härskeltä. Se vähän kuulostaa siltä, että se vois... Se voi, että siinä on joku tietty kierrosluku, niin se oikein soi. Joo, Se nähdään kohta. se nähdään kohta joo. Vaikka välitys, niin se on niinku... Ei oo lähellekään niinku 1-2. Paljon enemmän. Se on joku... Ei ookaan, se on joku... On se 0,75. Joo, niin. Paljonko teillä on öljypaineet kun kylmä? Näinkö paikalla? Mä en saa tiedä mikä jousi siellä on nyt, mutta... Meillä on se nyt kumirettula eli kuivatukkunäiliöstä. Oh. No vimuputkin kumia. Oh. Se on meillä ollutkin viime kausilla. Se oli kumia viime kaudellakin jo. Mua pelotteli vaan se, mikä Sailon saampu, jolla se Levalauri vanha Datsu, niin niin sillä oli Virjesään mennyt vaakeretussa, ja vaan 16 se kumi, niin se kuumana vetää luttua. Oho. Ja se mulle kysyi, että jaa, laitatko teflonia tuossa mulle, että ei, täällä on jo vaakereet. Oi jaa. Vähän jännittää, pitääkö se vaihtaa vai? Meillä on tässä. Tässä on vähän mutkaa tuolla. Tuo laippa vuotaa vähän sen tuo. Pitäis vitsata se uusiksi. Mä mietin tää damperia, että vois periaatteessa kyllä koittaa kiristää sitä. Kun tää on väliaikaisen kasauksen kasattu. Teillä ei ollut nyt tavoitteena, kun mikä auttaa niin enempää tehoa mitä niin. Katsotaan, me lähdetään tätä porttia nyt tuota. Seurataan pikkuahtimen kierroksia ja sitten saadaan tätä. Yritetään saada, että se pyörisi mahdollisimman läpi alueen 100 000 tuo. Onko vielä mittarit, kierroskomittarit paikallaan? Molemmilla ahtimilla. Sitten meillä on painetieto tästä ja sitten tämä portin jälkeen. Eli niin kuin ennen pikkuturboa ja pikku ja ison turbon välistä. Lämpötilamittaus on vain tuossa. Ajetteko ruttua? Vähän harmittaa. Joo, se pitää laittaa paremmin. Laitetaan pois ja laitetaan uusi. Aika painavaa tulee. Siinä oli
siinä tuliseinässä, tulipellissä oli. Niin tuossa on patti ja tuossa on Joo. patti. Mä veikkaan, että se on silti parempi, että ei puhkase sitä. Niinku lämmön toimivuuden puolesta. Joo. Niin mikä on pläni? Lähdetään ajaa Hansiset lämpimäksi toki ja sitten lähdetään niinku pieniltä kierroksilla kahtoo eri syötöllä, että minkä verran se ajaa vauhtia tähän pikkuahtimeista, samalla miten se boosti käyttäytyy. Sitten katsotaan, jos se pyörii yli, niin me löysetään tätä portinjousta. Joo, mutta ei saa jarruakaan painaa. Mutta ei me voida jättää sitä näin. Meillä ei ole jarruja kun vehkeessä. Me on pakko laittaa väliin jotakin. Se on turvaton olo, jos siellä ei ole jarruja. Pönttö! Kuka sammuttaa? Mutta siis, eikö sitä lähdetä ajamaan? Eihän nyt kovin alla. Kyllä me lähdetään 3 tonnista sitä nyt testaamaan. Joo. Ei sitä sen alta tarvi. Mutta eihän tämä nyt osoittaa. Niin se on 1600 tuolla, joo. Niin, mutta 2400 niin 1300. Joo, ei se haittaa. Ei. Mä etin sitä silloin Samulin penkissä 1300 koko ajan, eikö se ollut niin? Ei sentään newtonmetriä 1300. Tai oikeastaan oli se lähellä sitäkin. Mutta railpaine oli 1300 se viimeisin mikä oltiin Samulilla. Niin joo, se oli se. Tiedäänkö ne veättää? Ei oo varmaan veätetty vielä. Ei. Haluatkaa testata sitä? En mä tiedä, tuossa on Onko tuo sun unelma? Onkohan tehty vähän paksumpi valo tähän sormen kohdalle? Mä luulen. Että on johteen pysyy suorassa. Joo. Tämmönen voisi olla keittiössä tai olohuoneessa. Joo, voisi niinku vaikka sorvata esimerkiksi emännälle porkkanoita. Laittaisitko sä sitten tuon niin, kuorintaterä? Niin voisi olla. Joo. Päärynä lyö siihen. Onko rengaskolla mitään merkitystä? Laitan tuvikseen. Rahasta mitään rahaa. Sä saat nopeuden silloin oikein. Niin joo aivan. Mitä me seurataan tässä? Tää Tamperia ainakin, mutta onko muuta mitä? Vuotoja vaan. Ei sitä pysty. Se on siellä sisällä. Otaaks sä kopiin, jos se damperi lähtee? Hyvä. Nostellaan vähän öljynpaineita. Mikä homma? Nostellaan vähän öljynpaineita. Siellä on kato uusi öljypumppu siellä. Niin, Joka siinä on eri... säädetty nyt ekan kerran se lämpimäksi. Niin nyt kierroksilla on 4 baaria, niin nostetaan öljynpaine se 5 baariin. Okei. Ei ainakaan aiheuteta sieltä mitään voitelun puutetta. Mitä mieltä meidän hiilikujusta? Mä tykkään. Miten katsojat? Saa laittaa Saa kommentteihin. laittaa kommenttia. Ihan päheoloisesti. Miksi siellä on eri öljypumppu? Me on laittu sinne 1 take lisää, eli 1 imu lisää. Moottorin uohotusta saataisiin enemmän pois sieltä. Eli meillä on pikkusen meidän kampikammion ylipaineen puolelle. Niin, nyt laitettiin se 1 imukanava lisää, niin meillä ei tarvitse toista huohotusta tuossa moottorissa, vaan kaikki se huohotus on tuo öljypöntön kautta. Öljypumpun kautta öljypönttöön ja sen kautta. Että ei oo vielä varadamppereita. Ei. Tosta ne pian saatais. Joo. Täällä on nyt vielä vähän huono paikallaankin, kun ei oo saatu uusia. Jos ne sieltä tulis. Toivottavasti se kestää. Ai se tuleminen. Ei kun tämä mikä on kiinni. Yli 5.
niinku sen 3,5 kiloon nyt tossa. 3,5 tonnia. Joo niin onkin. Syöttö on niinku vielä alhaalla. 85 tonnia pyörii pikkuturbo tossa. Ihan niinku lasajoissa. Mitä sanoit? 85 tonnia pyörii nyt pikkuturbo. 3,5 kiloa ahtopainetta. 3500 kierrosta lukittu. Miltä se näyttää täällä? Lämpimältä. Se on hyvä vähän. Savus se kauan. Savus. Kokeilla vähän lissa. Mä vaihdan mappia nyt. Mä en äsken vaihtunut ollenkaan. Jaha, Terve. onko se mainoskatko taas? Mainoskatko, joo. Suvanto Trucks. Se on meidän yhteistyökumppani tälle vuodelle ja niillä on kalustua. Siellä on kalustua ja sanotaan, että laijasta laitaa. Otetaan esimerkki täältä, Joo. joka on siellä myyntirivissä. Ei mikään ihan loppuistuttu. Volvo FM500 8x4. 2.4 vuosimalli. Ja ihan vaan selvennyksessä, jos joku ei tiedä mitä vuotta eletään, niin eletään vuotta 2024. Eli tämä vuoden malli. 1500 kilometriä ajettu. Siinä on, voisin sanoa, että vaihtoehto uudelleen. Se lähtee alle 400 tonnia alvin olla. Eli on sillä nyt hintalappuakin, mutta luulisi olevan vähän autuakin. Tuossa yksi esimerkki, ja siinähän on hiippa päällä. Siinä on hiappi, ihan hiappi X High Pro. Mikä kokoinen? Ulottuvuus 28 metriä. Siinä on ihan hyvän kokoinen hiippa päällä. Katsotaan joku muukin esimerkki tuosta, vaikka R560 Superi, Scania. 2.4 vuosimalli. Tuumataan vaan, että kysyy hintaa. Ja tässähän on semmonen homma, että täällä ei ole päällirakennetta. Ja Suvanto Trucksia laittaa sinne päälle ihan mitä vaan. Siinä oli täydet ADR:t ja ADR-alusta ja täysilmajousitus. Tässä on kaiken näköistä. Ja nehän lyö tuohon vaikka nosturin päälle. Ja tämmöstä. Suvanto Trucksilla on kyllä valikoimaa, että käykääpä kahtomassa suvantotrucks.com, niin varmasti löytyy sieltä sopiva vaihtoehto. Ihan punaisena oli. Siinä oli jo 500. 500? Ei. Nu är helt otroligt. Är det problem? Nej, men 500 hästar har ju inte halva varvet ännu heller. Ja, de har 500 sen. Ja, 500 hästar och 1000 newtonmeter. Mitä sanoit? 1100 nyt on joku 550 heppaa, 3500 kierrosta. Paljon kierroksia. 3500. Mä koitan nyt tonni lisää kierroksia. Turbo pyörii nyt 90 000 tossa. Koitat vähän kiristää. No nyt ne on käynyt jo punahehkusa. Nyt on ainakin jännityksen pakosarjassa. Se on päästetty nyt. Joo. Me maksetaan ihan tuplapalkalla. Jos ei Patrik hae laatikkoa tuplaa tänään, niin sitten lähtee tukka. Tuplapalkalla Tukka ollaan. lähtee. Patrikilta lähtee tukkaan. Joo. Se on lähtenyt. No se oli se jutun pointti. Paljonko oli ahtopainetta?
4 kiloa. 1100 newtonia vääntöä, 5,5 heppaa, 3500 kierrosta. Siinä saa jitsatalla koittaa. Paljon? 57 asti. Nyt lähtee. Sano vaan Lasse, se kuuluu kyllä. 7,5 heppaa saa ajaa niin 4500 kierrosta, kun vaan kuormitetaan. Mutta se ei ole kiihytystehoa, se pitää muistaa. Ja pitää ajaa niin kiihytysvetosta erikseen, se on aina eri asia. Mutta tosi kivasti pelaa tuo. Meillä on nyt sopivasti turbossa kierroksia. Laitetaan vähän evästä lisää ja katsotaan miten se käyttäytyy. Ja kiinni. Ja kokonaispakopane ajaa sitä auki. Sitten se on 2 kiloa saettu. Se kyllä Luilla tuolla. Lähellä haluaa olla. Sitä pitää rasittaa nyt tosen aikaa. Siellä on ilmalla kiire. Lukee ehdotti, että pitäisi laittaa jäähytys tänne. Tai siis eristys, niin ettei tuo kuuma tuu tänne. Mutta mä voin sanoa, että siellä on atomilla sen verran kiire, että se ei niinku joutesaan, niin kerkiä lämpenee se. On se aika lämmin. Se on nyt kun se on tyhjäkäynnillä, se johtuu se lämpö. Nyt tekee molemmat turpot aina töihin. Joo, se pyörii sen yli 80 tonnia pikku. Siellä 80 näköjään tällä logissa, niin iso turbo. 90 tonnia asti niin oikein vejättää tuolla. Se oli siinä. Niin turbossa. Mutta miksi sä vähän pakotaan laittaa käyntiin? Joo. Ei me mennä huomenna ajamahan. Vietään hallipäivää. Pyörikö remmikö starttas? Mun mielestä pyörii. Mä teillä on kampiokseli poikki. Pumppu kiinni. Viimeisenä jos rupes käymään, sillä ajoiko sä vai keveesti? Ei, kyllä mä ajoinkin sitä keveästi, kyllä mä koko ajan seuraan turbonopeuksia. Mutta sitten mä pidin hetken kaasua pohjassa, se lähti niinku hyytyy ja sitten siinä tapahtui. Joo, siis kyllä siinä tuli joku ääni siitä ja se hyytyi siinä. Onko poppa? Laita... Se ei käsineet ole mitään. Joo, niin on, mutta turboista varmaan kuuluu ääni sinne. Siellä live on vähän paitsiossa. Saa vähän YouTube-video vähän. Nokka-akseli poikki. Ja tuo on eheänä. No se on silloin tämä leikannut kiinni. Katsotaan. Katsotaan. Jos sille tulee niin paljon Poppa se on poppa. Laita vaan hion päälle. Laita sille hion päälle. Se oli poppa. Oliko se lämmin? Se oli poppa. Mä vien sen bussiin. Jättäkö minun ja Lasseen suunnittelema valinta, että... Kumpi malli siellä on?
Mitä että? Kumpi? Malli? Siellä se on kuuma. Ei, onko se jumis? Oh, Onko se mennyt jummiin? se on mennyt jummi. Voi jummi jammi. Mutta kompleki kesti. Joo, ja se kesti mennä jummiin. Kelle mä oon velkaa? Nämä on halpoja rakentaa. Merkitte, tiedätkö sä mitä sieltä? Kaukana alamasta. Mä voin Tää oli Lasse todennäköisesti, tai mikä sä ajattelit? No se oli joku 500 000 etsi pumppua. Mutta mä silti epäilen, että meillä on tehty nyt niin, että se toisen pumpun polttoainesaanti tulee tuon pumpun niin normi paluukanavan kautta. Mä luulen, että se paluukanava on sen verran pieni, että se virtaus sille toiselle pumpulle ei riitä. Ja sen takia se tuottaa vielä painetta, mutta se voitelu on vähäisempi. Se ei tarvi sitä kauheasti, sen ei tarvitse tuottaa kuin vähän tuon kanssa, niin se riittää. Niin. Se pumppu on tuottanut vielä vähän, mutta virtaus on ollut tarpeeksi, se voitelu ei riitä ja kran karahtanut jumiin. Mutta ei, sekin on totta, että jos taas niinku ensimmäinen moottoririkko, niin tähän voisi oikein sylettää. Monesko oli? Sajas 2. Ei pahakaan. Eihän se ole korjata. Korjatamme. Korjatamme, joo, Milenille terveisiä. Se oli vittu se laakeri. Onko se live vai ei oo? Ei ole live. Ei, Jos tämä on ei live, ole. niin voi laittaa lahjoituksia. Jos ei muuta, niin saa illalla grilliruokaa. Se live katkaista. 4 reissua. Kyllä se lukee, kyllä se on kova ajat. Joo, mutta on se paskan pumpun kesä. Ja lukee kyllä tää bossi. Niin se ei ollut Lukaksen pumppu. Yrittää selittää, vielä nimi on Lukas. Mulla ei oo peruutuskameraa. Se oli penkitysreissu siinä. Ei kovin jyrkkää, se meni niin raskaan. Ei justiin keventänyt. Onneksi mä käänsin sen aurauksen pois, koska se on niin raskas työ. Ei saatuko pajalle. Pajalle. Katsotaan, kun näin kovia on kahtomaan, että onko niistä tekijöiksi. Korjatamme. Joo, mä voin olla työjohtajaksi ja katsoa vaan Raipan kanssa. Se on vaan paha, kun meillä ei ole pataa valmiina. Niin. Mitä nuo kovat nostajat sormuutella siihen. Joo. Siitä se kasaantuu. Se on kyllä se pata valmiina, kun toinen on pois. Sitten yksi porukka tekee 3. moottoria, kun tässä on sen verran väkiä. Ai, koko. Täällä on Lassen välissä. Vilho varo. Lähdekö Vilho päivä johonkin? Vilho? Hyvä Vilho. Oo asiassa! Mitä? Pitääkö auttaa? Joo, työnnetään yhdessä. Nyt toisin suuntaan. Ei saa kovasti siitä, ei saa kovasti tuosta. Ota tuoltakin ne veetä. Näin. Mä mietin, että Mitä sä mietit? mitä se ohjaustehottimen kanssa. Mitä sen kanssa? Olisiko järkevämpää tehdä se kiinnitys ennen kuin purkaa? Ennen kuin purkaa. Niin, koska meidän pitää kasata nyt toista moottoria, siinä menee aikansa. Sitten mä otan se paikalleen, niin sitten menee vielä kauemmin, että päästään tekemään se säiliö. Miten meille kävi? En tiedä, jos aloitetaan positiivista asioista, niin saatiin haluttu testiä ajettua. Päästiin eri kierrosalueilla testaan tuo turbo ja ohjaus ja vaikuttaa, että se on parempi kuin se on ollut koskaan. Että sillä lailla ihan luottavaisin mieli, mutta sitten kävi harmittavaa tuo toisen pumpu, joka on nokkaakselinpahan laittu meidän välikopliinkin. On inasi liian pitkä. Joo. Se on päittäin painanut korkeapainepumpuun akselia. Se on lähtenyt syömään sille. Sitten leikannut kiinni. Sitten se oli puumu ja kaikki paskat. Äsken nokat meni pakonokka 3 palasena
roskiin. Sitten painikupit on kaikki paskana ja venttiilit on mutkalla kannessa ja männät on hajalla. Mutta toivotaan, että lohkoisee ja No mikä on pläni? 2 myllyä kasaan ja vedetään kohta. Ei se sen vaikeampaa. Ei mitään. Nythän se osataan. Joo, varsin hyvin. Sielläkö pysyt kotona välikunnossa, niin kaikki on hyvin. Niinpä. Vähän meinaa tulla pitkiä iltoja nyt. Jos meinaa harrastaa, niin sitten pitää harrastaa, ei se auta. Ei se auta, ei. Tätä ei harrasteta sohvalla olemalla. Ei, se on niin. Tuolla moottori tulossa pois ja tuossa syntyy uusi. tähän vaiheeseen. Niin ja tuossakin. Se on semmoista. Voin mä näyttää sitä akselia. Täällä on tämä kopleripala, mikä meillä on. Siinä on jälki. Se on tuosta nurkalta. Joo. Akseli on painattunut siihen. Sitten täällä se on tämä epäkeskon pää. Tämähän toimii niin, että tämä pyörii näin, niin akseli on paikalla, niin se tätä jumputtaa näitä. Täällä on 3 elementtiä näitä. Joo. Tuo se on syönyt ja sitten se on leiponut kiinni. Ei pyörinyt mihinkään. Sitten kun avattiin se pumppu, niin tää oli vieläkin siellä. Roppe ihmetteli, että kaikki männät liikkuu, että täällä ei ole mitään ongelmaa. Voitunut se kuitenkin pelaa, vaikka arveli, että siinä olisi ollut se vika. Se vähän lekaa silleen, niin että se nousi pois. Semmonen. Semmonen. Muutetaan vähän hiukan pikkuinen lyhyemmäksi. Joo. Kyllä sitä vaan. Se on semmoista. Se on semmoista jo. Annako? Älä annakka. Älä tee mitään. Odota minua. Eikö anna